Joo, sitten 2005, eli edellinen Pro Skate. Apple Yardihan sen voitti. Niin voitti. Apple Yardista muistaa sen backside flipin sieltä hyllyn päältä kaareen sisään. Erittäin makea. Mitä muita? Strubing jäi mieleen. Veti varmasti ja lujaa. Donny Barlow, Karma Chochev. Donny Barlow veti vielä lujempaa kuin Strubing. No joo, jos se on mahdollista, totta. Donny Barlow on ihan yksi suosikkiskeittajia. Eurojätki oli paljon viime vuonna. Mitäs niitä oli? No siellä oli se Henning Bratten Norjasta ja sitten Dominic Dietrich, oliko se nyt sitten Itävallasta. Clint Peterson oli 2005 ja Nilton Neves. Niin, Nilton ei päässyt finaaliin ollenkaan viime vuonna ja vähän sitten otti itsensä siitä. Niin se voi olla. Edellisvuonna tuli voitto kuitenkin. Kyllä Pro Skateissa on ollut aina siistiä. Onhan se hyvä tapahtuma ihan sen puolesta, että siellä pystyy treeneissäkin skeittaamaan, kun siellä on sopiva määrä kilpailijoita.